Aineettomista oikeuksista puhuttaessa eräs olennaisimmista pointeista ja samalla monesti unohdetuista on se, että nämä oikeudet kykenee luomaan ihan konkreettista arvoa ja tulovirtoja yritykselle. Ensinnäkin lisensoinnin eli käyttölupien myöntämisen kautta voidaan saada samaan aikaan useita tulovirtoja useista eri maasta eri toimijoilta, jos se lisensointi on järjestetty fiksusti sopimuksilla ja niin poispäin. Sitten tietysti näitä oikeuksia voidaan myydä kokonaan tai osittain. Ja yrityskaupassa olennaista muistaa, vaikka se ei olisikaan yrityksen ihan näköpiirissä, niin nämä aineettomat oikeudet hyvin tyypillisesti pidemmän ajan kuluessa muodostaa hyvin merkittävän osan siitä yrityksen arvosta. Kannattaa siis kiinnittää huomiota jo varhaisesta vaiheesta alkaen tähän puoleen aineettomissa oikeuksissa.